Hyvät juhlavieraat, tänään karjalaisten kesäjuhlien avajaisissa vihitään käyttöön Vakanuksen sukuseuran lippu. Teemme sen kirkollista tapaa noudattaen Jumalan sanalla ja rukouksella. Kiitämme sukuseuran työstä ja rukoilemme, että sen piirissä toteutuisivat hyvät, oikeat ja Jumalan tahdon mukaiset pyrkimykset. Ensimmäisen Pietarin kirjeen 3. luvusta. Olkaa kaikki yksimielisiä, jakakaa toistenne ilot ja surut, rakastakaa toisianne ja olkaa hyväsydämisiä ja nöyriä. Älkää vastatko pahaan pahalla, älkääkä herjaukseen herjauksella, vaan päinvastoin siunatkaa. Siihen teidät on kutsuttukin, jotta perisitte siunauksen. Sillä se, joka tahtoo rakastaa elämää ja haluaa nähdä hyviä päiviä, hillitköön kielensä pahoista sanoista ja huulensa valhetta puhumasta. Kääntyköön hän pois pahasta ja tehköön hyvää, etsiköön rauhaa ja pyrkiköön siihen. Ihmisen perustarve on kuulua johonkin. Tietää kuka olen, mikä on elämän historian ja juuren. Tästä syystä suvulla on keskeinen merkitys ihmiselämässä. Ja siksi on arvokasta, että suvun historiaa tutkitaan ja vaalitaan. Siksi on merkittävää, että sukuyhteyttä edistetään ja sukuseura tukee suvun jäsenten yhteenkuuluvuutta. Parhaimmillaan sukuseuran toiminnassa toteutuu tuo kuulemamme Raamatun kohdan kehotus olla yksimielisiä, jakaa ilot ja surut, rakastaa toinen toistaan sekä olla hyväsydämisiä ja nöyriä. Lippu on symboli yhteydestä. Se vahvistaa sitä yhteyttä, joka suvun jäsenillä on toisiinsa. Siksi voimme tänään kiitollisin mielin ottaa käyttöön tämän Vakanuksen sukuseuran lipun. Se sitoo teitä saman suvun jäseniä toisiin. Tässä lipussa on kuvattu kirkon vihkiristi. Sen alla on avoin kirja, raamattu tai katekismus. Ja nuo molemmat symbolit viittaavat suvun kantaisään 1600-luvulla eläneeseen pappiin Simon Vakanukseen. Hän oli ensimmäinen Jaakkiman luterilaisen seurakunnan kirkkoherra. Ja näin tämä lippu viittaa vuosisatojen taakse historiaan. Tämä lipun aaltokuvio kuvaa Laatokkaa ja sen maininkeja. Vakanuksen suku sai elää Laatokan rantamilla 400 vuotta ennen kuin evakko Taival johti suvun pääosan Seinäjoen ympäristöön. Näin tämä sukuseuran lippu kertoo paitsi suvun historiasta, myös Vakanuksen suvun vahvoista karjalaisista juurista ja jaakkimalaisesta taustasta. Jumala on yhteyden lähde. Siunatkoon kolmiyhteinen Jumala, Isä ja Poika ja Pyhä Henki, Vakanuksen sukuseuran toiminnan, jonka tunnuksena tämä lippu on. Rukoilemme. Herra, meidän Jumalamme, kiitos siitä sukuyhteydestä, jonka merkkinä on tämä lippu. Siunaa Vakanuksen sukuseuraa ja kaikkia, jotka kokoontuvat toimintaan tämän lipun ympärille. Anna heille yhteinen näky, joka on sinun tahtosi mukainen. Vahvista heidän keskuudessaan vastuuntuntoa, toinen toisensa huomioon ottamista ja auttamisen halua. Tee meidät kaikki kuuliaisiksi tahdollisi. Jumalamme ja Isämme, lahjoita kaikille ihmisille yhteys sinun kanssasi. Tätä pyydämme Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme tähden.